Tällä videolla opetellaan käyttämään havikset.net-sivustoa mobiilisovelluksessa ensimmäistä kertaa. Jos tulet ensimmäistä kertaa selaimella, proseduuri menee itse asiassa täsmälleen samalla tavalla. Luot tilin sähköpostin avulla kaksivaiheisella tunnistusmenetelmällä, jossa sähköpostiin lähetetään varmistuskoodi, jotta sähköpostiosoite on oikea. Okei, aloita. Aukeaa ensimmäinen vaihe, jossa kysytään sähköpostiosoitetta. Sähköpostiosoite on oltava sellainen, johon pääset ihan heti miten käsiksi. Sinne lähetetään koodi, joka on voimassa 10 minuuttia ja se on kertakäyttöinen. Jos sössit jotakin, teet tämä uudestaan, niin saat uuden koodin. Koodin kirjoituksen jälkeen sinulta kysytään nimimerkkiä ja tunnuslausetta. Nimimerkki on ihan mitä haluat ohjeenmukaisesti sallituissa merkeissä. 4 merkkiä, ei erikoismerkkejä. Okei, sähköpostista löytyy nyt koodi, joka on P7HEYT. Ja sitten nimimerkiksi laitan oman nimeni. Ja sitten tuumaan myöhemmin, että mutta jos siellä on muitakin Ilkkoja, niin jos mä laitan siihen jotain perään, tunnuslause on sitä varten, että käyttäjä voi periaatteessa tunnistaa sen avulla, jos sähköpostiosoite häviää ja nimimerkkikin unohtuu. Tässä tapauksessa mä laitan tunnuslauseeksi etunimi ja sitten vielä numerot 1, 2, jotka mä lisään tonne vielä tuohon loppuun. Ja nyt olisi kaikki valmista, lähetä ja katsotaan, jos koodi on oikein. Nimimerkki ja tunnuslauseen voit aivan hyvin muuttaa myöhemmin, eikä niistä ole niin väliä tässä vaiheessa. Okei, kaikki tuntuu menevän hyvin. Tuossa vielä tarjotaan tuosta pelastuskoodia, joka kannattaa pistää talteen. Se yksilöi yksikäsitteisesti sinut. Ja kun kaikki on kunnossa, niin ei muuta kuin aloittamaan havikset.net käyttöä. Kiitoksia.